No niin, tervetuloa meidän valmennustrion valmennustiimiläiset, te huippuvalmentajat tähän meidän kuukausipalaveria. Mä ajattelin, että me tänään vähän mietittäisiin, että minkälaisia mottoja, tämmöisiä rohkaisevia lauseita teillä valmentajilla on. Ja ensin ajattelin, että kerron ketä meillä on tällä hetkellä valmennustriossa valmentajina. Siellä on Katja Mattila, hei. Moi. Westerlondi Susanna, moi moi. Moi. Harju Jenni. Moikka. Ylilehdon Minna on myös meillä valmentajana. Moikka. Ja Laura Kröger. Terve. Moi moi. Jenni. Temus, hei, moi moi. Moi. Jonna Jantunen. Heida. Ja Susanna Mendelinson, moikka. Terve. Hyvä. Ja mä ajattelin, että mä jokaiselta teiltä kysyisin teidän mottoa. Te olette varmaan miettineet, että minkälaisella motolla tai rohkeilla lauseilla, tämmöisellä rohkaisevalla lauseella te olette tätä työtä tekemässä. Ja arvostan kovasti, että kun sain niitä jo vähän etukäteen, että miten te saitte tiivistettyä mielettömiä asioita näihin teidän lauseisiin. Ja lähdetäänkö vaikka tuolta Susanna Mendelisonsta liikkeelle, että mikä sinun rohkaiseva lause meille on tai motto, niin kuin tuossa kysyin? No niin, minäpäs kaivelen täältä vielä sen esille, niin saan sen tuohon silmieni eteen. Minä uskon, että jokaisella meistä on täällä ainutlaatuinen tehtävä ja tarkoitus. Kasvuympäristö, roolit ja ylimääräinen elämän melu voi joskus saada sen piiloon verhojen taakse. Valmentajana haluan auttaa sinut sen äärelle, joka sinä syvällä sisimmäsi olet. Itsetuntemuksen vahvistamisen, holistisen hyvinvoinnin ymmärtämisen ja omien arvojen kirkastamisen kautta pääset siihen loistoon, jonka sinä aidosti ansaitset. Kiitos Susanna. Ihan kylmät väreet tulee tuosta sinun lauseesta. Kiitoksia. Minkälaisen Jonna meille haluaisi avata? No koko elämäni oikeastaan se yhteistyö, aivan sama mitä mä oon tehnyt, niin työn äärelle haluan aina mennä ja yhdessä tehdä kaikkien muiden ihmisten kanssa. Ja kun me valmennustrioa myös ollaan perustettu, niin siinä on ollut se kärjessä, että yhdessä olemme jotenkin enemmän. Ja myös organisaatiossa se, kun lähdetään yhdessä tekemään johdon, esihenkilöiden ja henkilöstön kanssa asioita, niin saadaan aikaan paljon enemmän. Joten oma mottoni on ollut aina oikeastaan elämässä se, että yhdessä luomme parempaa tulevaisuutta. Kiitos Jonna. Hienoja sanoja. Mitäs Jenni, Temuksen Jenni, minkälaisilla lauseilla sinä rohkaisisit meitä ja kuuntelijoita? Joo, no ehkä tämä niin kuin oman työni ytimeen tämä oma motto liittyy, että uskon, että paljon teen työyhteisöjen kanssa kaiken näköisiä hankkeita ja kehitystöitä, niin arvostava vuorovaikutus ja psykologinen turvallisuus on mun kokemuksen mukaan aina siellä menestyksen ytimessä. On sitten kyse mistä tahansa tavoitteesta, niin se menestys täytyy rakentua semmoiselle vahvalle ytimelle ja ne asiat on siellä ytimessä. Ihanaa, kiitos. No Jenni Harju, meidän toinen Jenni. No niin, täällä on saman nimisiä niin kaksin kappalein. Joo, mäkin mietin tätä sitä kautta. Mulla on ollut ilo nyt viime aikoina niin jotenkin viedä tätä ilosanomaa vielä enemmän eteenpäin, koska olemme kouluttaneet tätä fasilitaattoreita, eli näitä meidän valmentajan ikään kuin perustaitoja niin myöskin tuonne esihenkilöille ja kehittäjille eri organisaatioihin, niin mulle tämä niin kuin osallistaminen ja semmoinen aito vuoropuhelu ja kohtaaminen on siellä minun työn ytimessä. Ja jotenka mulla on tämmöinen slogan kuin osallistaminen ja aito kohtaaminen on avain hyvinvoivan työyhteisön rakentamiseen. Ihanaa. Osallistaminen on niin tärkeää, niin kuin me ollaan huomattu näissä meidän kuukausipalavereissakin, että miten paljon ne tuo meitä yhteen, kun me osallistetaan ja keskustellaan yhdessä näistä valmentajan asioista. Minna, ole hyvä, minkälaisella lauseella sinä meitä johdattelet eteenpäin? No, mun on aika helppo Jennin ajatusta tuosta vielä jatkaa ja vähän muuttaa sitä suuntaa sinne päin, että
mikä on itselle sitten se kaikkein tärkein, eli tämmöinen yhteys ja nimenomaan aitous, että se aitous lähtee siitä valmentajasta. Ja myös kun olen työskennellyt nykyään aika paljon myös etänä, niin minua kiinnostaa edelleen, että se yhteys voi tapahtua myös etätyövälinein, eli aito yhteys, ja sitten siitä syntyy se tila, jossa se muutos ja kasvu voi tapahtua. Niin se on kauhean kiinnostavaa ja kiehtovaa, ja emme ehkä ihan täysin ymmärretä vieläkään, että miten se tapahtuu, mutta se aitous on se avainsana siinä. Siinä on minun ajatus. Kyllä, ja aitous rakentaa myös luottamusta, että se on niin tärkeää. Hyvä, kiitos Minna. Minkälaisin ajatuksin Laura? Joo, kyllä on tosi hieno kuulla kollegoiden ajatuksia, ja kaikki ne on kyllä ihan asian ytimessä. Mä oon ajatellut sekä työelämässä että elämässä yleensä aika lailla silleen jalat maassa lähtöisesti asioita. Ja sen takia mun motto on aina ollut se, että asioilla on tapana järjestyä. Toki siihen tarvitaan usein vähän ponnistelua, ja sen takia mä voisin sitä jatkaa niin, että pysähtyminen, yhteinen ajatteleminen ja aika, niin ne auttaa siinä, että asiat järjestyy. Kyllä, kiitos, ihania sanoja. Mitäs Susanna Westerlund, meidän toinen Susanna, minkälaisia ajatuksia sinä haluat jakaa meille? Joo, mun motto oli, että kaikki hyvä, mitä annat, palaa takaisin. Mä ajattelin sitä niin, että kun itse valmentajana menee työyhteisöön, niin sinne auttamaan ja menee sinne hyvällä fiiliksellä, niin sitten saadaan siellä työyhteisössä yhdessä hyviä asioita aikaan, että saa sitä hyvää takaisinkin sieltä itsekin. Ja ylipäätään ajattelen näin niin kuin muussakin elämässä, että kun autetaan toisiaan, niin saadaan sitä sitten itse takaisin. Hyvä, kiitos. Ihania sanoja. Katja, minkälaisia ajatuksia sinulla on? No kiitos. Mä nostin tähän oikeastaan esille tämmöisen rohkeuden teeman ja sen, että miten tiimit alkaisi toimimaan paremmin yhteen, kun meillä olisi uskallusta vuorovaikuttaa siellä. Niin mun motto on nyt tämmöinen, että uskallus puhua avoimesti avaa ovet parempaan vuorovaikutukseen ja vahvempaan tiimityöhön. Ihanaa, kiitos. Mä oikeastaan voisin ottaa nuo kaikki teidän motot, ne on ihan huippuja ja tärkeitä. Ja oma mottoni oikeastaan liittyy näihin kaikkiin, koska mun motto on aina ollut, että systemaattinen kehittäminen lisää työhyvinvointia. Eli näitä asioita, aikaa, vuorovaikutusta, luottamuksen rakentamista, niin se vaatii semmoisen aikamoisen kaaren, että meillä ja niillä asiakkailla on mahdollisuus kehittyä. Eli se ei tule yhdellä kertaa eikä kahdella kertaa. Eli se semmoinen kehittämisen systemaattisuus, ja se toki ilman muuta sisältää näitä kaikkia mitä te kerroitte, ja läsnä oleminen, oli se sitten Teamsissa tai oli se sitten paikan päällä, niin sitä me tarvitaan, ja säännöllistä kohtaamista, jotta me kehitytään ja jotta meidän asiakkaat kehittyy ja organisaatiot kehittyy ja se työhyvinvointi kehittyy. Eli tämmöisellä motolla minä olen liikkeellä, mutta kiitos teille tosi paljon aivan ihanista rohkaisevista lauseista ja näistä teidän motoista. Oikein mukavaa päivänjatkoa ja palataan. Moi moi!